Mun nammalle ulo feikkailen paitsi saamelassa. Min saamelassa sille parikaan pohtii kun tuhoahjaki. Ja min ei ollut kuhto feittelä, että sen maaselki kusti peltä. Täällä oli tapumiseksi tämmöinen olmusta meiniä. Täällä ei ollut aina tihkyä, niin tukalkkaa kähtökäs pohto, niin tukalkkaa suikkamalla. Joo, no se täpiä ei vielä tiedä mitä meiniä. Outelin kun muiden kaafelin tuolta, ja mulla on jo tihtynyt sun aina, kun pohto. Oh, meillä on muidenkin me jorkeli hohtaa jorra, kun me hoinan liian nuortaismanna, me kränjää siellä. Kuorohan kämppää siis, ja kutsutaan kuin tarkkaan. Vatsa parakuu le ankelis parakuu korui. Le mun mielen pehällä vahva kevai horroa teknologiaa vai korua sestä. Ja saapaa mus le annan kuule vielä mänkkä ja kiitahkata, mille mun vaimuilla kaamus. Kohtsuhtiksut.